juhannuspäivän leikit menossa täällä Nellillä ja Mimmillä. Teepä hyvä kakku, älä tee paha kakku. Sano Mimmi, että älä tule paha kakku, tulee mutta hyvä se, kakku. Mutta se pitää jättää tänne sitkö, että on se, eikö sitten mennä tähän pois. Ai niin, no se tietysti. Tämä on synttärikakku. Joo. Mitä siihen tulee koristeeksi? No, jotain kuitenkin. Aha. Upsis. Voi että kun olisi itsekin vielä vauva, niin olisi noin kivaa tuo leikkiminen. Nykyisin ei kun ryypätä ja rällätä ja istutaan nuotiolla kiroilla ja mennään salakalla ja valehellaan. Ja... vai suutuspäätä. Sano Nelli joku ajatus tähän päivään. Eiku Mimmi. Sano joku hyvä ajatus tähän päivään. En tiedä. No siinäpä se oli. Joo, elkää työkää tietäkö siellä. Nyt ei ole pakko tietää mitään. Tässäpä Nelli ja Mimmi pläjäys. Hauskaa Jussin jatkoa.